Täällä on Canon HD:tä. Kyllä, näin se menee. Ei mitään, tervetuloa. Täällä on just sopivasti kaksi penkkiä varattu. Niin. Mä olin veikkailin, että onko viherraho vierailufunktio upsin akut. Onko veikannut oikein? Oikein. Niin mä meinasin, että... Täällä on... Onko tää viskiä, saatana? Mitä? Tää on... Brändiä, konjakkia, konjakin korviketta. Telkomia on näköjään. No siinä on semmoistakin, joo. Kaljaa vähän juotuja. On vähän, joo. Ei mitään. Vähän vaihtoehto. Ei huono vaihtoehto on. Jatketaan tästä. Ja olut meinaa. Joo. Joo, mä ajattelinkin, että varmaan niitä upsinakkoja tapasin aloa. Joo, mä haaveilisin niistä vitu isoja jossain kohtaa. Niitä ei vaan vittu taas löydy mistään. Niitä ei ole missään. Mitä nykyisellä kuulat? Mulla on vaan yksi toimittaja enää, että täytyy kysellä. Tää on mennyt aika synkäksi tää systeemi, tää saatana. Kun persaukisille köyhille ei enää niinku tahtu riittää niinku mitään. Eikö ne ole niitä pieniä, mitä patellaan? Mulla on niitä pieniä, joo. Joo, kyllä nekin menee, mutta ne ei niin hirveitä valmiusaikoja saada. Mutta silleen, että sanotaan, jos tulee pian ripsunräpsy, niin kyllä se sitten toimii ihan heittämällä. Niin. Joo, jatketaan. On siellä kylmä, tuntuu sormissa.